سال گذشته آقای گوهری و پیتر با 2 تا دانشجوهای فایننس فیوچر از کشور ازبکستان به اسمهای محبت و جهانگیر مصاحبه کردند. بریم با هم تیکی ازش رو ببینیم. Joo, Peter täällä ja tänään käytiin Rantasalmen lukiossa ja mulla on täällä Muhabat mukana täällä, joka opiskelee nyt jo toista vuotta täällä Rantasalmen lukiossa. Niin Muhabat, miten on mennyt lukiossa? Kiitos, ihan hyvin menee. Se koulu alkaa 8:00. Joo. Joskus meillä on hyppytunteja ja loppuu 8:00. Oi. 2:00. Anteeksi. Joo. Sitten menen musikaaliin. Okei. Minulla on ihan sitten oma harrastuksia. Viikonloppuisin teen ruoan. Menen salliin tai luistelemaan. Okei. Tai menen tapaamaan kavereiden kanssa. Me teemme ruokaa ja juttelemme, pelaamme uudessa. Joskus piirtään. No ihan hyvä menee. No. Ja mä oon kuullut, että sulla on myös sellainen, että sä suunnittelet pukuja. Kyllä, suunnittelen pukuja. Ei yleensä, mutta joskus se ei tule mieleen hyviä ideoita. No. Mites, joo, toi on hyvä ja pitää joskus tsekata, mitä pukuja oot suunnitellut. Mutta hei, sulla on mennyt ihan hyvin koulussa. Kyllä, ihan hyvin menee koulussa. Ei ole liian paljon aineita, ehkä 5. Se yksi tunti tekee tuntia ja 15 minuuttia. Joo. Ruokailu, sitten uudestaan. Seuraava tunti aine. Meillä on nyt kuvataide. Me teemme ihan erilaisia asioita, joka mä en tehnyt koskaan Uzbekistanissa. Se on kiinnostavaa. Minulle kiinnostavaa se taide, kulttuuri, oppia uusia juttuja. Loistavaa. Mikä on sun lempi vuoden aika Suomessa? Kun tulin Suomeen. Tai mikä vuoden aika? Kyllä. Kevät, kesä, talvi, syksy? Kevät, kyllä. Okei. Kevät. Miksi kevät? Koska siellä on tosi kaunis. Menen järveen, lintuja, luontoa. Ja tosi mahtavaa. Ei liian paljon ihmisiä. Rauhallinen paikka. Sitten ei ole liian kylmä ja ei ole liian kuuma. Ihan mä tykkään. Joo, tosi hyvä. No hei, nyt sä oot jo toista vuotta lukiossa, niin mitä sitten oot ajatellut tehdä lukion jälkeen? Lukion jälkeen haluaisin päästä yliopistoon tai katsotaan minun perhe haluaa, että pääsen ensin IELTS, jos tiedät. Menen Englantiin tai Sveitsiin. En ole varma, mutta katsotaan. Mutta parempi vaihtoehto on Suomi, koska siellä on vapaa, ei tarvitse maksaa liian paljon. Ja olen ollut 2 vuotta Suomessa ja jos menen Helsinkiin, se ei ole liian vaikeaa. Voin löytää joku paikkaa tai ihan ok. Joo, tosi hyvä. Joo, tiedän. Joo. No mitä olet ajatellut opiskella sitten yliopistossa? Liikennetoiminta, kauppaa. No se on ihan hyvä, eli kauppa korkea. Kauppa korkea. Joo. Hyvä juttu, mutta hei, tämä oli tosi hauska nähdä. Kiitos. Ja toivottavasti nähdään taas uudestaan pian. Mutta tosiaan terveisiä täältä Rantasalmelta ja tosiaankin palaamme asiaan. Kiitos. Kiitos. Hei. و حالا 1 سال بعد Hi, my name is Muhabat. My surname is Khatamova and I'm from Uzbekistan. And now I'm graduating Rantasalme High School and I'm so excited for that.
I think that Finnish education system is there has more freedom, you know. So you are responsible for your studies, for your actions. No one tells you, if your grades are getting low and low, no one tells you you should study and you should study hard. But so that's why their peoples are responsible for their studies. In my home country, if the students' grades getting worse and worse, they call our parents or to do parents meeting, and they talk with each other. But here, just you are free. Do what you. Yeah, no punishment, freedom. Just you are responsible for your actions. But of course, teachers are so supportive. If you have any problems, you can just go to them and tell about what's going on. Yeah, for example, I had troubles with language. So first year I didn't understand nothing. Teachers, my friends, I didn't know what they were saying. So I went to Tarja, to my class teacher. So she told me about her experiences in United States. So she was in America. And she also shared with me her experiences, gave me advice, and that really helped me. And sometimes when I didn't understand the lessons, teachers kind of give me the most important part of the subject, and they talked with me in a simple language, kind of easy to understand. So. During the studying Finnish, working is helped me so much. In summer, I have worked in Jumikkala, so it is kind of garden working. So my boss didn't speak English, so I supposed to talk with him in Finnish. So day by day, I started to speak in Finnish. And step by step, better and better. Yeah. After graduating, I would like to study and continue my studies at university in business faculty or in marketing sphere. So I already gave my documents to universities, and I have test in Finland next week on Tuesday. So it is so exciting, but on the other hand, it is so kind of stressful because from my results, I can know where I'm going to continue my studies. But if not, then probably I go to my home country and take an IELTS exam and go somewhere into my home country or to abroad. But let's see, it depends from my results. Minun nimeni on Tarja Härkönen. Olen englannin ja ranskan kielen opettaja täällä Rantasalmen lukiossa. Jään eläkkeelle 2 kuukauden päästä. Ja tänä päivänä lakitin viimeiset ylioppilaat. Minusta on ollut todella mukavaa, että meillä on nyt ollut Finest Futurein kautta täällä kansainvälisiä opiskelijoita ja Muhabbat. Ja olen erittäin iloinen ja tyytyväinen, että Muhabbat pääsi tänään ylioppilaaksi ja sai ylioppilaslakiin. Olen oppinut Muhabbatilta ja Jahongilta paljon uzbekistanilaisesta kulttuurista, ja he ovat muun muassa tehneet minulle uzbekistanilaista ruokaa, ja todella pidin siitä. Ja minusta on ollut todella mielenkiintoista ja mukavaa jutella heidän kanssaan kaikenlaisista asioista. Meillä on nyt täällä opiskelijoita Vietnamista, Myanmarista ja Venäjältä sekä Valko-Venäjältä. Ja ensi syksynä tänne tulee opiskelijoita minun mielestäni Vietnamista ja Myanmarista. Minun mielestäni heidän kanssaan, heidän opettamisensa
on aivan samanlaista kuin kenen tahansa. Mutta tietysti pitää sitten muistaa, että alussa he eivät vielä osaa suomea kovin hyvin ja pitää puhua sitten vähän ehkä hitaammin. Mutta sitten siinä vaiheessa, kun minä huomaan, että he osaavat jo suomea, niin he ovat aivan samanlaisia opiskelijoita kuin kuka tahansa kantasuomalainen, kuka tahansa suomalainen opiskelija. Niin. No minun mielestä parasta pienessä koulussa, niin kuin Rantasalmen lukio, on se, että opettajat tuntevat kaikki opiskelijat. Ja opiskelijat tuntevat kaikki opettajat. Ja silloin se ilmapiiri on semmoinen välittävä ja lämmin. Ja minä sanoisin, että meillä täällä on hyvä yhteishenki.